erikoisuus, mistä minä olen tehnyt TikTokin video. Ja se on yksi suosituimmista videoista, mitä minä olen tehnyt TikTokiin. Ja on ehkä jonkun mielestä hieman erikoinen juttu, mutta kohta työ näette, että kuinka mansikan kantoja voidaan hyödyntää sitten. Niistä voi saada vielä ihan jotakin hyödyllistäkin aikaisiksi, eikä pelkästään, että heitellään ne biojätteeseen. Niin mennäänhän katsomaan, mitä mansikan kannoista tehdään. Eli laitetaan ne kiehumaan tuonne. Ne saa sinä ihan rauhassa pikkuhiljaa pulputella. Ja sitten kun ne on kiehunut, niin siitä saadaan se mehu, laitellaan vähän siihen sokeria. Ja sitten se erikoisuus onkin se, mitä sen jälkeen niistä tehdään. Mutta se selviää sitten videon lopuksi. Nyt se on siinä kiehunut hyvää aikaa ja laitellaan tässä kohtaa vähän noita makeutusaineita siihen tuota niin. Me on joskus käyttänyt ihan pelkkää steviaakin, mutta siitä tullaan helposti vähän liian semmonen stevian makuinen, niin me on sitten huomannut, että paras on kun laittaa vähän molempia sokeria ja sitten vähän steviaa, niin ei tarvitse ihan niin paljon tuota sokeria laittaa siihen. Laitetaan semmonen noin teerusiikallinen tuohon määrään ja sitten sokeria vielä. Tähän voi sitten lisätä tarpeen mukaan maistella. Sieltä sitä tullaan. Ja me on tosiaan, kun me on nuo mansikan kannat poistettu, niin jätetty siihen tuota mansikkaakin ihan reilusti just tämän takia, että tullaan sitten hyvää mehua ja sitten se yllätys, mikä selviää tässä lopussa. Annetaan nyt vielä vähän aikaa kiehua tämä. Nyt se on kiehunut ja otetaan täältä ne mehut talteen. Tuommoista sinne jääpi sitten pohjalle ja mitä sille tapahtuu, niin selviää kohta. Mutta maistetaan tuota mehua ensin. Tämpäs jäitä tuohon noin, niin se ei polta suuta. Se on jo aika hyvä. Tää on pikkusen tuota sokeria vielä siihen. Siellä. Ehkä vielä vähän. Stevialla pääsis helpolla, mutta sit sillä voi mennä, sitä ei tarvitse paljon laittaa, mutta
ja mennään helposti liian makkeeksi. Tai se sitten vie, sitä laittaa liikaa, niin se muuttuu semmoiseksi myrkynmakuiseksi. Mansikkamehu on hyvä. Joo, nyt on hyvä. Mutta nyt sen seuraava yllätyksen pari. Eli tehdään sitä mansikan kanta soseetta tämmöisellä sauvasekoottimella. Joskus luvin tästä, että mansikan kannat, niin ne on terveellisiä ja niissä on kaiken maailman ravintoaineita ja vitamiinia ja muuta. Ja sitten toki kun niistä tehdään tällaista soseetta, niin kyllähän se nyt mansikalle maistuu, että kyllä minä sitä tykkään puurosekkaan laittaa, sitä on helppo sitten siihen sotkeen joukkoon. En tiedä, siitä voi olla montaa mieltä siitä terveellisyydestä, että mitä mieltä työ olette, oletteko kuullut tämmöisestä ikinä, että tehdään tämmöistä mansikan kanta sosetta. Varmaankin paras olisi, jos nämä olisi jotakin luomumansikoita, mutta nyt ei valitettavasti sellaisia ole tässä näin, mutta en minä nyt kuitenkaan usko, että niin paljon niissä myrkkyjä olisi, että hengenlähtö olisi lähellä. Ainakaan vielä ei ole lähtenyt henki näitä syyissä. Se maistaa. Sehän näyttää ihan siltä itseltään, että ei tää niinku tälleen niinku mitään herkullisen näköistä oo, mutta eisikö se sinne puurosekkaan sotkee, niin ei sinne mitään väliä miltä se näyttää. No tän pikkusen laittaa tuota steviaa. Sokeria. Joo. Sanotaanko, että ei ehkä ihan mansikka hillon veroinen elämys, mutta eipähän mene hukkaan nuo ja ei tuota tosiaan mihinkään lettyjen päälle laiteta, vaan ihan kaurapuurosekkaa on laittanut ja siinä se toimii minusta oikein hyvin. Antaa semmoisen, siitä tulee mansikkapuuroa sillä, semmoisen hyvän säväyksen antaa siihen. Mutta tää oli tämmönen erikoisuus minulla ja olisi kiva kuulla, että onko joku muu tehnyt tällaista ikinä. Ehkä varsinkin tuo mehu on ihan tuttu juttu monellekin, mutta jos ei kenelle nyt ole, niin saa käyttää, ottaa vinkistä vaari, jos haluaa, ihan kuinka vaan. Tässä oli Liiketeron tämmönen mansikkavideo sitten niin sanotusti. Mutta eikö hyvät päivänjatkot vaan kaikille ja palaa tähän taas. Eikö morjesta.